Siis ei vitsi. Tänään päivän to-do-listalla olisi kesätyön perehdytys ja tässä onkin jo valmiina lähtöön. Perehdytys alkoi kello 14, joten lähin tyylille sopivasti liian ajoissa. Ja siis ihan hemokova tuuli, niin hiukset meni heti sotkuun. Sitten oltiinkin jo keskustassa etsimässä parkkipaikkaa. No niin, nyt on tänne pääkirjaston parkkipaikalle saavuttu. Mä luulin, että mä oon ihan myöhässä, mutta kello on vasta varttia vaille ja se alkaa tasalta. Joten ei tässä ole mikään kiire, kun mä löydän sen oikean saliin, mihin pitää mennä, mutta ehkä mä löydän. Tää on mun toinen kerta, jos mä käyn vasta täällä pääkirjastolla, kun tää on uusittu. Niin vähän käskettää, mutta eiköhän me löydetä perille. Sitten ajateltiin, että perehdytys alkaa, mutta toisin kävi. Siis ei vitsit. Mä ootin tuolla just yli puoli tuntia, vähän reilu. Istuin tuolla kirjaston aulassa ja sinne ei tullut ketään pitämään sitä perehdytystä. Oikeesti mä en jaksa. Käytin just puoli tuntia. Okei, ei oo edes paha, mutta siihen mä vaan ootin. Onneksi siellä oli yksi mun luokkalainen, kenen kanssa me sitten jäpättiin jotakin siinä, mutta vähän ärsyttää, että mä maksoin parkkimaksuakin yli tunnin verran siihen, että mä ootin tossa puoli tuntia. No, tän kunneksi mä lähden shoppailemaan Marimekon myymälään. Sitten saavuttiinkin jo Valkea ja reippaana kävelin portaat ylös. Löytyi kaikkea kivaa. Käykö kattoo mun edellinen video, missä mä esittelen noin. Sitten mä kävin hakemaan vielä nopea herkusta pikku eväät mukaan. Ja sitten kotiin mars. Nähdään taas. Moikka!